täysin niin kuin ihan todellakin helposti omasta tuttavapiiristä ja tämmöisen pariskunnan, Everstin ja Everstinnan, jotka ovat niin kuin sanotaan pääinspiraation lähteenä tälle kirjalle. He asuvat viereisessä kylässä Lapissa, missä itse olen syntynyt, ja he olivat tämän kaltaisia henkilöitä, mitä tässä kirjassa on. Varsinkin Everstinnan elämän kulku on hyvin pitkälle hahmoteltavissa kirjailija Annikki Kariniemen elämänkulun kautta. Tietysti tämä on fiktiivinen, mutta hän on ollut erittäin voimakas inspiraation lähde ja hänen puolisonsa Eversti Villamo. Jos ajatellaan, että mistä tämä kirja rakentuu, tämä romaani rakentuu, niin siinä on niin kuin Everstinnan oma henkilökohtainen elämä, miten hän on elänyt elämänsä ja miten hän katsoo sitä noin 86-vuotiaana. Tässä tilanteessa hän pystyy katsomaan tätä elämää ilman suuria tunteita. Hän on käynyt kaikki nämä asiat jo läpi elämässään 1000 kertaa, miettinyt ne ja hyväksynyt ne. Sitten on tämä avioliitto Everstinnan ja Everstin välillä on toinen teema, joka kulkee läpi koko kirjan ja heidän rakkautensa ennen kaikkea. Eli rakkaus joka, tai suhde, joka alkaa sillä, että Everstin on 30 vuotta vanhempi kuin tämä nuori tyttö. Hän on alaikäinen, kun he rakastuvat ja heidän kihlauksensa kestää 15 vuotta, joka on ihanaa aikaa. Eversti tunnetaan playboyna ja erittäin sadistisena tyyppinä. Sen tietää myös Everstinnan mennessään suhteeseen hänen kanssaan, että kyse on sadistista. Mutta 15 vuotta menee sodan huumassa ja sotaa odotellessa. Ja koska Eversti on sotilas, hän rakastaa sotaa. Everstinna menee siihen samaan sodan huumaan mukaan. Ja sitten kun he menevät sodan jälkeen naimisiin, tai sodan loppuvaiheessa, 2 viikkoa häiden jälkeen alkaa totaalinen perhehelvetti, joka kestää 25 vuotta. Tärkeät pointit, jotka kulkee koko kirjan läpi, on tämä kehollisuus, naisen kehollisuus, miehen kehollisuus, seksuaalisuus, mielen ja sielun voimat. Tämä on vahvasti myös psykologinen tämä romani. Ja sitten luonnonvoimat. Tunne Lapin luonnon hyvin ja oikeastaan tämä luontosuhde, mitä kuvaan tässä Everstinnan kautta, on hyvin pitkälle mun oma luontosuhteeni. Eli tässä niin kuin heitän eniten itseäni peliin tämän romanin sisällä. Mä itse vietän luonnossa todella paljon aikaa, lapsesta asti tehnyt sitä. Mä vietän ympäri vuoden öitä metsässä. Ja tavallaan tässä, kun on suo nimenomaan on yksi semmoinen tärkeä elementti, niin tämä suo on mulle lapsuudesta asti suot olleet erittäin tärkeitä. Ja niissä olen lapsena jo uiskennellut harrastanut kaikenlaista muutakin ja nyt käytin sen sitten tähän sen koko oman luontokokemukseni tavallaan. Everstihän on myös äärimmäisen viehättävä. Ensinnäkin hän on se, että minkä takia Everstinna rakastuu hänen nuorena tyttönä. Siihen on liuta syitä. Hän on asunut Saksassa vuosia, hän on kosmopoliitti vähintään niin kuin jos ei nyt kosmopoliitti, niin matkustanut kuitenkin paljon, joka siihen aikaan ei ollut mikään itsestäänselvyys. Ja ennen kaikkea nähnyt maailmaa. Hän oli myös sivistynyt, hän oli akateemisen sivistyksen saanut ja sen jälkeen vielä sotilas.
hän oli taistellut ympäriinsä ensimmäisessä maailmansodassa ja tehnyt osallistunut heimoretkiin Karjalaan. Hän luki paljon, hän rakasti kirjallisuutta. Hän oli loistava seuramies ja hänen naiset helposti rakastuivat, koska hän oli hurmuri myös. Täytyy ottaa nämä puolet huomioon, koska hän ei ollut pelkästään mikään kusipää. Eli kun ajatellaan tämän kaltaisia, niin kun voisin käyttää sanaa psykopaatti, niin psykopaatithan yleensä ovat juuri tämän kaltaisia, että he rakentuvat monista vastakkaisista elementeistä. Mä ajattelen itse sitä, niin mä en ihmettele, että hän rakastui siihen, koska Eversti oli niin suvereeni. Ja nuori tyttö niin kuin itse asiassa niin kuin alkoi palvoa häntä, niin kuin isänsä. Ja tässä oli myös kysymys vallasta, koska Eversti tunsi joukon kolmannen valtakunnan johtajia ja hän oli tutustunut niihin jo ensimmäisen maailmansodan aikana. Hän oli todella niin kuin merkittävässä asemassa Lapissa jo ennen sotaa ja sodan, koko sodan ajan. Tämä romaanihan on Everstinnan selviytymistarina. Hän käy hirvittävän elämän kamppailun ja taistelun siitä, että hän pääsee jaloilleen tämän hyvin tuhoavan suhteen jälkeen, jossa myös oli ihanat hetket. Aina kun he lähtivät luontoon yhdessä kalastamaan, soutelemaan eräretkille, heillä oli aina silloin hyvät hetket. Tämän kaltainen väkivaltainen suhde perustuu siihen, että siinä tämä niin kuin väkivalta ja sitten hyvät hetket hakevat koko ajan sitä balanssia sen uhrin mielessä. Tämä on Everstinnan selviytymistarina ja hän on erittäin vahva nainen. Varsinkin kun ajatellaan, että tässä hän on 86-vuotias ja hän vielä kykeni rakastumaan tämän kauhean avioliiton jälkeen itseään 30 vuotta nuorempaan poikaan ja eli hänen kanssaan hyvässä suhteessa loppuun asti. Tosin niin, että viimeisessä suhteessa Everstinnasta tulee Eversti. Mä sanoisin kyllä, että vaikka Everstinna on mä en näe häntä kovin sympaattisena ihmisenä, mutta silti mä sanon, että hän on feministi.